Moi kaikki FutuCastin kuuntelijat. Mun nimi on Jose Krautio, mun mukana on William von der Baalen ja moi. Nyt myös Samuel Happonen, sä istut siinä mik edessä. Miksi? Mä ajattelin, että mä tuun vaan mukaan ihan vaan ilman syytä. Ilman syytä. No niin. Sun ääni sopii varmaan tähän mikkiin. Kiitos. Mä luulen. Mutta mä luulen, että kaikkien ääni sopii niin näihin ehkä. Mikkiin. Antakaa palautetta, miltä Samuelin ääni kuulostaa. Miksi sä puhut niin lämpimästi nykyään? No, siis, tää on mun normi ääni. Antakaa 5 tähteä Samuelin äänelle. Se on hyvä ääni. iTunes-arvosteluihin. Niin monethan on kuullut sut näissä jaksoissa etenkin. Joo, niin. Kyllä. Mä en tiedä, onko mulla ihan mitään järkevää sanottavaa, mutta... Samuel on aina valittu, että meidän introt on liian pitkiä. Nyt se on tää mukana introssa, se ei puhu mitään asiaa. Niin, mä vähennän teidän koko ajan introaikaa tässä. Meidän pitää tehdä intro tässä. Niin pitäis. Tehkää. Okei. Okay. Niin just. Tällä kertaa meillä on vielä, kuka meillä on vieraana, Vili? Säkin saa sanoa jotain. Professori, mäkin saa sanoa. Taas professori, professori emeritusprofessori teoreettisessa filosofiassa Ilkka Niiniluoto, joka on valittu yhdeksi Suomen merkittävimmistä ajattelijoista. Joo. Ja joo. Iso filosofinen stara, tai mä opiskelen siis toinen tutkinto on filosofiassa Helsingin yliopistolla, eli siis just niin kuin sama mesta, ja siellä kyllä Ilkka on... kova tekijä, sanotaan näin. Näin voi sanoa. Mistä me puhuttiin? Siis aika laaja-alaisesti käytiin läpi juttuja. Me puhuttiin niin kuin tietoyhteiskunnasta, ylipäätään tieteellisestä ajattelusta, totuudesta nykymaailmassa. Vähän koulutuksesta. Joo. Taas. Ylipäätään niin kuin tämmöisistä... Tosi niin kuin, käytiin läpi paljon tämmöisiä humanistisia aiheita, just niin kuin tiedon etsiminen, totuuden etsiminen, niin kuin tämmöinen niin kuin kriittinen ajattelu nimenomaan. Siis käytiin läpi tämmöistä niin kuin modernia muuttuvaa maailmaa humanistin näkökulmasta, mikä on asia, mitä ja me puhuttiin niin kuin nimenomaan tästä, että miksi tämmöinen humanistinen näkemys tässä, tai humanistinen diagnoosi tästä nykyisestä maailmasta on myös tärkeä. Hyvin tärkeä. Kyllä. Kuunnelkaa. Joo. Ja olisi tosi mielenkiintoista. Kuunnelkaa ihmeessä tämä ja tilatkaa meidät podcast-alustoilta, missä ikinä kuuntelettekaan ja arvostelkaa ja osallistukaa Twitterissä keskusteluun, niin nähdään siellä. Mennään Very nyt jaksoon. Yes. Mennään jaksoon. Terve kaikki FutuCastin kuuntelijat. Jälleen jakson parissa täällä Kalastaman studiolla. William von der Baalen istuu mun kanssa taas täällä. Moi. Sä aina nyökkäilet. Tää on podcast. Mä en opi vielä. Tää on vasta jakso joku 30 tai jotain, niin tää on mä opin hitaasti. Kaikki kuuntelijat aina miettii, että missä mä nyökkäsin. No joo, eikö se kuulu mukaan? Ei, okay. Valitettavasti. No. Tällä kertaa meillä on tosi suuri kunnia, että olet tullut tänne vieraaksi. Filosofi Ilkka Niiniluoto vieraana tällä kertaa. Kiitos kutsusta. Kiitos. Mitä filosofian professorin työhön kuuluu? Mä kysyn myös siltä kantilta, koska mulla oli ainakin 1,5 vuotta mun elämässä. Mä harkitsin, että pitäisikö kun mä oon opiskellut filosofiaa, eli pitäisikö mun jatkaa akateemista uraa sinne asti. Mutta ei silleen, että joo. Sinne vaan jatketaan, mutta niin kun, että se oli se maali. Joo, no mä olen tämmöinen professori emeritus, mutta ahkera sellainen, että olen antanut opetusta ja teen omaa tutkimusta, että semmoista, mitä professori osaa tehdä. Okei, eli ihan joo. Perus. Ihan perushommia. Okei. Kirjoitan ja julkaisen jatkuvasti kyllä ja pidän esitelmiä ja mitkä on luentoja. Mitkä ovat olleet sinun viimeaikaisimmat aihepiirit? Kirjoitan juuri totuuden jälkeisestä ajasta yhtä kirjoitusta. Ahaa, se itse asiassa voi olla, että liittyy paljon siihen, miten me puhutaan tästä. Kyllä, joo, se varmaan liittyy tämän päivän keskusteluun. Se on ainakin kyllä. Aika ajankohtaista, joo. On. Joo, monen tapaa. Ja sitten olin juuri Suomen filosofisen yhdistyksen kolokviossa, jossa pohdittiin tekoälyä ja filosofiaa. Siitä me voitaisiin nyt me käytiin tätä korkeimmassa oikeudessa puhua korkeimman oikeuden presidentin kanssa, ja me yritettiin kysyä, niin kuin, että mitä käy vaikka, jos tekoäly ajaa autoa, ja sitten tämä perinteinen tosi perusongelma, ja eihän hän totta kai pystynyt siihen vastaamaan, koska sitten kun se tapahtuu joskus 10 vuoden päästä, niin sitten sulla on tämmöinen epävirallinen korkeimman oikeuden ennakkopäätös. Ja sitten Timo Esko ei ole ehkä hirveän suosittu mies täällä Suomen niin kuin, oikeussysteemissä. Niin, mutta ehkä me voitaisiin tänään niin kuin sitä pohtia, koska mä uskon, että sä et ole niin kiinni tuossa Suomeen. Että sun sanalla on painoarvoa kyllä varmasti jopa enemmän, mutta se ei sido sua mihinkään tai meidän lakisysteemiä mihinkään. Niin.
se voisi olla joo. mielenkiintoista. No, ne on erittäin vaikeita ne eettiset ja vastuukysymykset. Joo, no, just niin. No, no tos, ja siis ylipäätään tämä, että nyt joudutaan ensimmäistä kertaa jotenkin välineellistä ajattelemaan filosofiaa tai eettistä filosofiaa, että, sitä pitää, että se pitää jotenkin ilmaantua jossain tämmöisessä niin kuin erinäisessä siis tekoälyssä nimenomaan. Että pitää oikeasti ohjelmoida joku tietty, nyt pitää valita, nyt pitää tehdä valinta jostain tietystä eettistä niin, ja meidän pitää valita, että annetaanko me päätösvaltaa näille niin, se myös, niin. laitteille, että ne saa itse tehdä ratkaisuja, jotka voi olla hyvinkin kohtalokkaita sitten jossakin tilanteessa. Kyllä. Joo. Mun on pakko kysyä, koska me ollaan käyty aika paljon väittelyä tästä eri ryhmissä, eri ihmisten kanssa. Et me ollaan puhuttu siitä, että no, eikö sinne voi vaan niinku koodata tämmöisen niinku satunnaisen algoritmin, joka aina valitsee satunnaisesti. Sitten me ollaan puhuttu siitä, että voiko joku olla oikeasti satunnaista, jos joku sen koodaa. Eli onko se oikeasti, niinku, jos se on jonkun tekemä se satunnaisalgoritmi, niin onko se valinta sitten satunnainen? Niin kuin ihan oikeasti. Kyllähän meillä on semmoisia satunnaislukugeneraattoreita, jotka täyttää aika hyvin semmoisia satunnaisuuskriteerejä, mutta en tiedä, onko se tuohon tekoälyyn hyvä ratkaisu, että siellä kuitenkin sen koneen pitäisi pystyä päättämään semmoista asioista, jotka voi vaikuttaa ihan ihmishenkiinkin autolaajossa. Että meidän pitäisi osata rakentaa jonkinlainen eettinen koodisto tälle järjestelmälle, paitsi että se pystyy niin kuin havaitsemaan ympäristöä ja huomaamaan siinä kaikki relevantit seikat, niin sitten sen pitäisi nopeasti tehdä päätöksiä, mihin ohjataan, voiko ajaa jonkun eläimen tai ihmisen päälle. Onko tämä isompi jarru tai isompi este tälle niin kuin tämmöisen vaikka itseohjautuville autoille tai tämmöiselle tekoälyn niin kuin laajalle leviämiselle, niin tämmöinen niin kuin eettisen koodiston puute vielä? Koska teknologiahan niin kuin kyllä kehittyy ja tulee kehittymään seuraavien vuosien aikana. Kyllä siinä teknologiassakin kehittämistä on, koska se että se järjestelmä niin kuin pystyy havaitsemaan siitä ympäristöstä kaikki tekijät, niin se on tietysti helpompaa, jos on hyvin säädelty ympäristö. Että meillä on joku robottiauto, joka suljetussa tilassa vähän niin kuin junamaisesti kulkee jostakin paikasta toiseen. Mutta sitten kun mennään ihan maantielle, jossa sitten liikkuu ihmisiä niin, ja jalankulkijoita, niin se on paljon monimutkaisempi juttu. Mutta jos katsotaan tulevaisuuteen, jopa siis ihan lähitulevaisuuteen, niin eikö ole riskiä siitä, että me jäädään vähän kiinni housut kintuissa, että kun teknologia kuitenkin on kehittymässä, tämä trendi on ihan selkeä, eli että en epäile, etteikö niin kuin ehkä 10 vuoden kuluttua jo olisi ihan tämmöisiä, olisi tarvetta jonkunnäköiselle eettiselle koodistolle edes jossain niin kuin ihan alkukantaisessakin tekoälyssä. Joo, kyllä siitä nyt keskustellaan jo liikenneministeriönkin piirissä, ja Saksassa on tehty aika pitkälle tämmöisiä määrittelyjä. Okay. Minkälainen se koodisto voisi olla, mutta kyllä se hyvin keskeneräistä on. Ja kyllä mä uskon, että siinä tarvitaan filosofiaa, koska jotta me voitaisiin koodata joku eettinen ohjelmisto koneelle, niin meillä pitäisi olla joku käsitys itsellämmekin, mikä se oikea eettinen ratkaisu olisi eri tilanteissa. Siinähän on se pelottava puoli kanssa, tai se voi olla, että tämä ilmentyy ongelmana, että tämän eettisen koodiston valitsemisen periaatteet ei vaan liity siihen itse eettisyyteen, vaan siis sitähän voi tulla kilpailuetu jollakin firmalle, niin, että mä myyn tämmöisen utilitaristisen Opelin, tai sitten jonkun toisen kaltaisen auton, mikä hyödyttää suoraan sua itseäsi. Mun piti just kysyä, että niin kuin, miten tuommoinen tehdään, koska meillä on autovalmistajat on kansainvälisiä, ja sitten meillä on, niin kuin, onko meillä sitten kuitenkin kansalliset niin kuin eettiset koodistot vai niin kuin, kumpi sitten voittaa, ja jos mä ostan vaikka Bemarin tai mä ostan Volvon jostain muusta maasta kuin Suomesta totta kai, ja mä tuon sen tänne Suomeen, niin tuleeko se sen autovalmistajan eettisellä koodilla vai tuleeko siihen Suomen niin kuin eettinen koodisto? Mä luulen, että tossakin tämä on vielä keskeneräinen, että minkä tason säätelyä esimerkiksi Euroopan unioni tulee antamaan tässä ja kuinka sitovaa se on sitten jäsenvaltioiden suhteen. Mikä olisi sun mielestä järkevämpää? Mun mielestä olisi järkevää kyllä, että siinä pitäisi olla kansainväliset standardit. Että jos jokainen maa niin kuin pelaa omilla ehdoillaan, niin ei se oikein suju. Autolla myöskin liikutaan rajojen
ulkopuolella. Että, nimenomaan. Että, siinä on helppo tehtävä maailmalle. Keksi yhtenäinen kansainvälinen eettinen koodisto, joka joo, ja saadaan kansainvälinen sopimus siitä aikaan, niin joo. Se on kyllä se on kova homma. Toivottavasti. Tällä näyttävän synkältä, mutta ehkä. Miltä susta, niin kun, jos nyt sanotaan näin, tai me podcastin laaja teema on ollut se, että niin kun, tulevaisuus näyttää aika hyvältä. Tai niin kun, että tulevaisuus menee loppujen lopuksi suurella kuvalla, suuren kuvan kattoen, niin menee aika hyvin. Etenkin kylmän sodan jälkeinen kehitys, tämä niin kun, suurempi globaali integraatio, nälänhädän pieneneminen, jatkuva pieneneminen. Miltä nyt niin kun viime vuosina tuntuuks se muutos erilaiselta nykyään kuin se ennen tuntui. Nykyään, ainakin mä pitkään elämä on vielä elänyt, mutta munkin elämässä mä oon sen verran havainnut jo, että nyt muutos alkaa jotenkin tuntumaan erilaiselta, tai se alkaa tuntumaan paljon paljon arvaamattomammalta nykyään. Ootko sä huomannut samaa? Joo, kyllähän siitä paljon kiistellään, että semmoinen jotenkin usko automaattiseen edistykseen niin on vähän niin kuin romahtanut, että pitkään ajateltiin, varsinkin sodan jälkeen, kun suoritettiin tätä jälleenrakennusta ja asiat eteni hyvin ja rakennettiin hyvinvointiyhteiskuntaa ja informaatioyhteiskuntaa, että kaikki koko ajan menee paremmaksi ja se on jotenkin semmoinen välttämätön historian laki. Mutta kyllä nyt näyttää asiat paljon niin kuin monimutkaisemmilta. Ja toisaalta kyllä on paljon todistusaineistoa siitä, että maailmassa on menty parempaan suuntaan, että Hans Rosling julkaisi tämän faktojen maailmakirjan, jossa hän tilastolla näyttää, että terveys ja eli elinolosuhteet ja monet muut tekijät on kansainvälisesti parantunut. Mutta sitten on näitä suuria huolenaiheita, niin kuin ilmastonmuutos, joka on minusta kaikkein suurin uhka tällä hetkellä, ja jos ei sitä saada pysäytettyä, niin kyllä maailman tila muutaman vuosikymmenen päästä on aika ikävä. Et se on semmoinen selkeä huolenaihe. Ja kyllä tämä tekoäly, josta tuossa lähdettiin liikkeelle, niin sen vaikutukset on vielä aika ennustamattomia. Et se pitäisi kuitenkin pystyä sitten hoitamaan sen vaikutukset niin kuin hallitulla tavalla. Et ihmisiltä ei lopu työ ja semmoinen niin kuin merkityksellinen tekeminen elämässä. Nythän on ennusteita siitä, että miten monet ammatit tulee vähitellen korvautumaan tekoälyllä. Että musta sen tekoälyn pitäisi olla enemmänkin tukiälyä, joka sitten tukee ihmisiä niin kuin niin hyvän elämän kehittämisessä. Siitä me ollaan puhuttu myös paljon näissä jaksoissa. Et tuntuu, mutta kuitenkin kukaan ei tiedä. Ja mä oon aina miettinyt pitkään jo sitä, että tuntuuko se muutos siinä niin kuin omassa ajassa, siinä kun sä elät siinä hetkessä aina niin kuin paljon isommalta kuin mitä se on. Koska jos katsotaan niin kuin historiallisesti muutosta, niin kaikki kolme niin kuin edellistä vallankumousta, tai miten se nyt haluaa jakaa, kaksi vai kolme, niin loppupeleissä kuitenkin tuonut enemmän tuottavuutta, nostanut elintasoa ja niin kuin luonut työpaikkoja. Jenkkien työllisyysaste pysynyt viimeiset 250 vuotta aika samalla tasolla. Esimerkiksi mitä Perttu Pölönen sanoi, se oli mielenkiintoinen fakta. Kyllä. Niin onko se vaan niin kuin funktio siitä, että me eletään siinä ajassa itse, ja silloin kaikki totta kai tuntuu isommalta ja niin kuin tavallaan se on vaikeampi hahmottaa, vai onko tämä aidosti nyt oikeasti, niin kuin, oletko me päästy teknologiassa niin paljon eteenpäin, että nyt meillä on oikeasti aidosti niin kuin mahdollisuus eksponentiaalisesti muuttaa niin kuin meidän yhteiskuntaa? Joo, kyllä se on varmaan sellainen aika yleinen tunne, että muutosnopeus kiihtyy, että maailman kehitys oli aikaisemmin hitaampaa ja nyt se teknologian muutosvauhti on niin nopea, että me kyllä helposti yliarvioidaan sitä muutosnopeutta niin kuin hetkellisesti, mutta sitten taas pitkän aikavälin vaikutuksia, niin niiden arviointi on kuitenkin aika vaikeaa. Ihminen on ollut kuitenkin aika huono ennakoimaan niin kuin tulevia muutoksia, joita teknologia aiheuttaa. Että mitä kaikkea sähkö tai autoistuminen tai tietokoneet on saanut aikaan yhteiskunnassa. Niin sehän voi olla molemmat. Sitähän tunteekin välillä itse vähän hulluksi, kun tavallaan toisaalta tietää, että joo, kaikkihan on mennyt niin kuin aina kutakuinkin hyvään suuntaan, ainakin näin mun niin kuin omassa pienessä kuplassani. Mutta sitten toisaalta tämä tuntuu ihan erilaiselta kuin mikään muu koskaan. Ihan historiakirjojakin lukiessa. Tai siis se, mitä ihan vaan tämmöinen niin kuin ajatusleikki, mitä Elon Musk sanoi,
siinä Joe Roganin podcastissa, eli että siinä vaiheessa, kun meillä on tekoäly, jonka voi jollain tavalla integroida ihmisen biologiseen älyyn, jollain tavalla voi maksimoida tämän oman älyllisen kapasiteettinsa. Ja sitten kun kaikki pystyy tekemään tämän, koska Elon Muskin mielestä ainakaan tämä ei suoranaisesti tule olemaan kytköksissä siihen, kuinka paljon rahaa sulla on. Ja koska ainakaan ajan myötä, jos katsoo moodellakia ja muuta vastaavaa, kaikki tämä tulee varmasti. Se johtaa siihen, että periaatteessa että meidän planeetan tai ihmiskunnan tulevaisuus tulee olemaan sen kollektiivisen halun summa, koska niin kuin tämä kapasiteetti ajatella ja kapasiteetti toimia ja määritellä ja päätellä ja kaikkea tulee olemaan niin älyttömän suuri, että periaatteessa kontrolli maailmasta tulee olemaan ihan valtava, hallitsematon. Niin, tästä Hararikin puhuu samalla tavalla, tämä infotech plus biotech, niin kuin tavallaan, että kun pystytään yhdistämään sensorit ihmiseen, niin silloin mennään. Joo, mutta mä oon itse ollut kiinnostunut tulevaisuuden tutkimuksesta, jossa niin kun rakennetaan näitä tulevaisuuden visioita ja sitten arvioidaan niiden todennäköisyyttä tai toivottavuutta, kyllähän siinäkin yhteydessä niin tämän tulevaisuuden hallinnan pitäisi olla kuitenkin aika tietoista, että me ei olla vaan ajopuita, että koko ajan vaan tapahtuu sellaisia muutoksia, joita me ei niin kun osata ennakoida. Et se tulevaisuuden hallinta, sen pitäisi olla jotenkin suunnitelmallista, että me asetamme toivottavia tulevaisuuksia ja sitten mietitään, millä keinoilla niihin päästään. Et mua vähän häiritsi, kun täällä oli pari vuotta sitten oli tämä MIT:n guru näissä tekoäly- ja työasioissa, Björn Wolfson, joka piti yliopiston juhlasalissa esitelmän siitä, miten ammatit muuttuu ja pari 30 vuotta menee, niin suuri osa ammateista on hävinnyt. Ja sitten sanoi, että sen jälkeen pitää ruveta miettimään, että miten sitten, kuka maksaa verot, miten hyvinvointi jaetaan ja mitä hyvää elämää keksitään ihmisille, jotka ei enää tee töitä. Ja siis mun reaktio oli se, että kyllä sitä pitäisi nyt jo miettiä. Et samalla kun sitä tekoälyä kehitetään, niin pitäisi ottaa niin kuin nämä maailman muuttuminen ja eettiset päämäärät jo siinä yhteydessä huomioon. Et Suomihan panostaa tällä hetkellä nyt aika paljon tekoälyyn. Et me ollaan aika vahva tekoälyn maa. Se on hyvä kuulla. Joo. Ja meillä on se kansallinen tekoälyohjelma muun muassa. Meillä on kansallinen tekoälyohjelma ja sitten yksi näistä uusista lippulaivoista juuri annettiin Helsingin yliopiston ja Aalto-yliopiston tekoälyohjelmalle. Okay. Että kyllä Suomessa panostetaan ja kyllä meillä tekoälyn kehittäjät on kyllä tiedostanut myös, että siihen liittyy nämä arvo- ja etiikkakysymykset. Siinä nyt tätä filosofian panosta kyllä niin tarvitaan, koska siihen syntyy aika paljon semmoisia niin kuin uuden tyyppisiä kysymyksiä, joita ei ole aikaisemmin tarkasteltu. Onko sulla tiedossa tämä Risto Linturin tekemä raportti? Joo. Oletko käynyt läpi sen? Mä en oikeastaan käynyt sitä läpi, mutta hän on kyllä tämmöinen visionääri. Että joo. Ja meillä oli aika älyttömän mielenkiintoinen keskustelu. Se oli ihan tosi siistiä keskustelu. Ja siinäkin on just tämä, missä me puhuttiinkin. Eli tämä tulevaisuuden, se utopia, missä, utopia, mutta siis se skenaario, missä Risto Linturi kuvaa meidän olevan tulevaisuudessa. Sehän on monella tavalla toivottava. Sehän on se välivaihe. Mm. Se on se siirtymävaihe, mistä me usein ollaan puhuttu. Just niin. Mikä todennäköisesti on se ongelmallinen, jopa niin kuin suuresti ongelmallinen. Ja jo nimenomaan sitä kannattaisi miettiä jo nyt. Miksi miettää myöhemmin? Miksi jättää miettimättä? Me mietitään aika paljon kuitenkin tässäkin podcastissa. Ihan niin kuin ymmärrätte syystäkin Suomea, ja me ollaan kuitenkin aika edistyksellinen maa niin monessa asiassa. Mutta se välivaihe voi olla niin kuin tavallaan ne erot ja kuilut voi kasvaa aika paljon niin kuin johonkin kehitysmaahan tässä seuraavien 15 vuoden aikana. Ja se niin kuin mahdollisuus, että mihin se johtaa niin kuin konflikteihin tai muuhun vastaavaan, etenkin kun meillä on tämä ilmaston lämpeneminen tässä niin kuin isona konfliktin ajurina taustalla, niin se on mitä mä pelkään itse. Että se on niin kuin 10-15 vuotta, että jos me ei saada oikeasti ilmastonmuutosta pikkuhiljaa haltuun, niin Saharan alue ja niin kuin siinä ympärillä ja pikkuhiljaa Välimerenkin alue, niin alkaa olemaan niin kuin oikein semmoista seutua, missä ei voi asua enää. Sitten samaan aikaan me voidaan elää täällä semmoisessa hyperteknologisessa kuplassa ja kaikki on aika hyvin, niin semmoinen ei tule niinku vetelemään. Kyllä jos jo Etelä-Euroopasta tulee asumiskelvoton tai viljelykelvoton ja alkaa suuri niin kuin kansainvaellus
kohti pohjoista, jossa sitten olosuhteet on ainakin väliaikaisesti vähän paremmat. Niin kyllähän se niin kuin mullistaa tämän koko Euroopan poliittisen elämän. Ja, että kun jotkut niin kuin elättelee sellaista toivetta, että Suomessa ruvetaan viljelemään viiniä ja tänne tulee jotakin kivoja uusia lajeja, niin se on musta kyllä aika sinisilmästä kyllä ajattelua, että jos maailma muuttuu kaoottiseksi ja elinkelvottomaksi suurella alueella, niin merenpinnat nousee ehkä metrikaupalla, niin kyllä meidän elämä on aika tavalla tuhottu siinä vaiheessa. Ja mun mielestä Al Gore heitti, että se on miljardi ihmistä, jotka joutuu liikkumaan omasta elinpaikastaan ennen 2050. Tai oliko se tämän vuosisadan aikana? Mutta siis niin kuin silleen kuitenkin suhteessa niin kuin todella lyhyen ajan sisään. Että ei sillä ole väliä, että onko se 80 vai 50 vuotta. Että se on kuitenkin niin kuin merkittävä. Niin kuin, että meillä on ehkä kiire tästä. Ja siis me ollaan kyllä aika paljon puhuttu ilmastonmuutoksesta tässäkin podcast-sarjassa, mutta siitä ei voi puhua mun mielestä ihan liikaakaan. Totuuden jälkeinen maailma. Joo. En tiedä, voisiko sen aloittaa silleen, että miksi modernista ajasta, niin miksi 2019 vuodesta, 2010-luvusta ylipäätään on vaikea tehdä semmoista tiettyä aikalaisdiagnoosia niin kuin edellisajoista. On helppo, tai suht helppo määrittää, milloin postmodernismi lähti Ranskassa liikkeelle. Ja näin edespäin. Mutta miksi se on niin vaikea hahmottaa nykyään, minkälaisessa maailmassa me eletään? Tai onko tämä totuuden jälkeinen aika nimenomaan se, missä me ollaan? Joo, no siitähän nyt aika paljon kiistellään, että eletäänkö me totuuden jälkeistä aikaa vai ei. Ja kommentaattorit on vähän eri mieltä siitä asiasta. Mun mielestä sillä käsitteellä on kyllä ihan selkeä sisältö. Ja kommentaattoreiltakin on ehkä ollut se totuuden käsite vähän hukassa. Et mä itsekin näen, että tämän 1900-luvun uusi informaatioyhteiskunta ja sen kyljessä tapahtunut postmodernismin kehitys niin on luonut sitä maaperää. Että ei se totuuden jälkeen aika tarkoita vaan sitä, että presidentti Trump valehtelee monta kertaa päivässä, että vaikka se on semmoinen niin kuin havaittava piirre siinä ja että Brexit-äänestys perustui valheisiin ja että niin kuin tämmöinen valehtelun kulttuuri on levinnyt politiikassa. Ja sitä on tietysti aina ollut, että tämän käsitteen kriitikot yleensä kiinnittää huomiota siihen, että kyllähän nyt niin kuin politiikassa on petkutettu vastustajia jo niin kuin historian alusta lähtien, että se ei ole niin kuin uusi asia ja uuden ajan politiikassa Machiavelli suositteli vastustajan tämäämistä ja petkuttamista ja meillä on propagandan ja indoktrinaation historiaa niin kuin vuosisatojen ajalta. Et siis se totuuden, mikä on se totuuden jälkeisen ajan edeltävä ikään kuin ihanne? Aika, niin, täyden totuuden niin, aika. Musta se ei ole se totuuden aika, ei tarkoita sitä, että olisi joskus vallinnut sellainen aika, että kaikki puhuu totta. Niin. Et sellaista ei ole koskaan ollut, mutta kyllä meillä on ollut Euroopassa semmoinen valistuksen ihanne, johon kuuluu totuuden arvostaminen. Se on niin kuin se ideaali, johon musta pitäisi peilata tätä totuuden jälkeistä aikaa. Ja siinä tämä postmodernismi kyllä ehkä loi semmoista maaperää, että luotiin semmoinen käsitys, että totuuden käsite ei ole ollenkaan käyttökelpoinen, että sitä on niin kuin turha käyttää ja tiedekään ei etsi tai saavuta totuutta ja et tämmöinen mentaalinen piirre, joka kehittyi tässä viime vuosikymmenien aikana, niin on luonut maaperää sitten tälle politiikan. Niin, tiedekin perustuu niin kuin oletuksiin, niin, jotka ei välttämättä ole eri arvossa kuin muutkaan kokemukselliset totuudet. Joo, siis tämähän oli 1990-luvulla käytiin niin sanottua tieteiden sotaa, jossa oli just vastakkain tämmöinen postmoderni kanta, jota sitten edusti myöskin jotkut tieteen tutkijat.
ja sitten toisaalta niin kuin tieteiden puolelta tämmöiset realismia kannattavat henkilöt, jotka lähti siitä, että tiede kuitenkin tavoittelee totuutta ja ainakin suhteellisen hyvin saavuttaa sitä. Mutta tässä kiistassa ydinkysymys oli se, että onko tieteellä nyt mitään kykyä totuuden tavoittelussa ja niin kuin onko tiede millään tavalla parempi kuin jotkut muut tavat muodostaa uskomuksia. Mm. Ja toiset niin kuin kielsi tämän. Tieteen filosofian piirissä Paul Feyerabend oli kuuluisa siinä, että hän niin kuin kertasi näitä antiikin skeptisiä argumentteja siinä, että jos meillä on mikä tahansa käsitys, niin aina on yhtä hyviä perusteita vastakkaiselle käsitykselle, että tiede ei koskaan saavuta mitään tuloksia. Tieteen pitää niin kuin antaa tilaa vaan vapaudelle ja järjelle voidaan antaa jäähyväiset. Tämä ei ole niin hyvä. Mm. Mulla on yksi kysymys, mitä mä haluan kysyä liittyen tähän. Ja tämä ei ole siis vain yksi kysymys, vaan tähän. Mä yritän niin kuin perustella tämän lyhyesti. Mut kun puhutaan kokemuksellisista totuuksista ja tämmöisistä niin kuin subjektiivisista käsityksistä, niin onko sun mielestä sillä käsitteellä mitään hyötyä? Ei välttämättä tämmöisessä niin kuin tiedon löytämisen tai totuuden löytämisen niin ei sitä kautta, mutta pitäisi niin kuin, onko sillä käsitteen tai sen hyväksymisen, että niin kuin kokemuksellisen totuuden käsitteen hyväksymisellä mitään hyötyä, koska jos me puhutaan siitä, että tieteellä on tavallaan kaksi tai tiedolla on tavallaan kaksi toimintaa, että sen pitäisi eka löytyä, ehkä pitäisi löytää totuus tai tieto tai tieteen kautta, mutta sitten meidän pitäisi myös välittää se ihmisille. Just tämä public understanding of science, tai ylipäätään, että tiedolla ei ole sinänsä mitään hyötyä, jos kukaan ei tiedä sitä. Mm. Niin, ja sitten palataan tähän kokemukselliseen totuuteen, että monet ihmiset on, kaikkihan luulee olevansa oikeassa. Ja, tai yksi tyyppi sanoi mulle, meillä oli joku väittely kerran mun kaverin kanssa, ja se sanoi mulle vaan, että vähän niin kuin semmoisena herjana, että niin kuin sä luulet vaan, että sä oot oikeassa ihan kaikessa. Mm. Siis, no tietysti. Tai siis niin kuin, miksi mä pitäisin sellaista mielipidettä, jonka mä tiedän olevan vääräksi. Samalla mä tiedän, että mä oon väärässä asioista. Mä oon ihan varma siitä, että mä oon väärässä, mutta mä en tiedä, missä mä oon väärässä. Eli miten mä, niin, te ymmärrätte varmaan tämän pointin tässä. Eli siis, siis kaikilla ihmisillä on mielipiteitä. Ja, niin ehkä se sanoo vaan mielipide. Niin. Ja tämä tämmöinen relativistinen kanta on se, että kaikki mielipiteet on yhtä hyviä, niin, koska ne on tämän henkilön mielipiteitä. Mutta siis kyllähän tämmöistä kokemuksellista tietoa ihmisillä on, että me eletään arkiympäristössä ja me havaitaan asioita ja koetaan niitä. Ja kyllähän ne kokemukset voi olla monissa tapauksissa ihan oikeita. Mutta tieteessä kuitenkin on kovemmat vaatimukset, että tieteessä vaaditaan julkista näyttöä tai evidenssiä. Ja siis tieteessä niin kuin semmoinen subjektiivinen kokemus tai elämys tai vaikkapa uskonnollinen kokemus, mututieto, ennakkoluulot, niin nämä on kaikki semmoisia, jotka ei niin kuin kelpaa tieteelliseksi näytöksi jostakin asiasta. Että tiede vaatii julkisia havaintoja, toistettavissa olevia kokeita, selkeitä argumentteja, jotka sitten tukee jotain kantaa tai sitten on sitä vastaan ja tämähän on hyvin tärkeää myöskin tämän tieteen soveltamisessa. Et silloin kun halutaan niin kun käyttää tieteellistä tietoa päätöksenteossa, niin se pitää voida kommunikoida päätöksentekijöille, päätösten valmistelijoille. Ja silloin sen pitää olla juuri semmoista, joka on niin kun sitä tiedeyhteisön parasta viimeisintä tietoa. Mutta se tieteen totuudethan ei ole tämmöisiä lopullisia tai tiede on tämmöinen itseään korjaava kriittinen järjestelmä. Että kaikkia tieteellistä tietoa voidaan aina uudelleen arvioida ja kysyä. Kysyä, että pitääkö se paikkansa. Ja tieteen edistys on sitä, että aikaisempia tuloksia jatkuvasti tarkennetaan ja parannetaan, täydennetään. Tieteessä on vallankumouksia, joissa
kokonaiset vanhat ajattelutavat heitetään romukoppaan ja juuri tämän takia, siis vaikka tiede ei väitä, että sillä on lopullinen totuus hallussaan, niin juuri tämän itseään korjaavuuden takia niin tiede on kuitenkin se luotettavin tapa. Kyllä. Tapa niin kuin saavuttaa maailmaa koskevaa tietoa. Et mitkään semmoiset pysyvät dogmit tai ennakkoluulot, niin kuin vaikkapa uskonnon syhät kirjat, niin ei kelpaa lähtökohdaksi. Ja se on ehkä vielä vika juttu tähän. Mä luulen, että se ongelma on nimenomaan, tässä ei ole mun mitään niin kuin väärää sanottavaa tähän, sitä on niin kuin nimenomaan näin, mitä se mun mielestä menee, mutta siis ehkä se ongelma on enemmän semmoinen niin kuin keskustelullinen tai deliberatiivinen ongelma. Joo. Jotenkin sitä on niin kuin semmoisessa tilanteessa, että jos mä oon kertomassa jollekin toiselle jonkun tiedon, jonkun totuuden, jonka mä tiedän tieteelliseksi totuudeksi, niin miten sen saa välitettyä, etenkin niin kuin nykypäivänä, kun nämä ihmisten välit on niin kireet, tai erilaisten niin kuin poliittisten puolien välit on niin kireet, miten semmoisen totuuden saa välitettyä jollekin toiselle ilman, että se tuntuu niin kuin suoralta hyökkäyksestä mun omaa totuutta kohtaan? Joo, no ihmisethän on hyvin itsepäisiä ja niin. Pitäytyy niissä omissa käsityksissään. Et siitähän paljon tässä totuuden jälkeisessä ajassakin on puhuttu, että muodostuu sellaisia kuplia, joissa torjutaan kaikki vastakkainen informaatio. Et jos tulee niin kuin ulkoapäin vaikkapa media ja lehdistönkin kautta tai sitten tieteen edustajien asiantuntijoiden kautta jotain niin kuin vastakkaista näkemystä, niin se torjutaan. Ja se on psykologisesti ymmärrettävää, mutta ei se nyt toivottava asiantila ole. Se näkyy näissä telkkariväittelyissä, jossa pannaan vastakkain ravintoa tai terveydenhoitoa tutkinut tai professori ja sitten tämmöinen niin kuin omaa kokemustaan puolustava henkilö, joka usein vetoaa siihen, että hän on kuullut sen asian serkun vaimon ystävältä ja uskoo siihen. Tai sitten hänellä on joku oma kokemus jostakin yksittäisestä seikasta ja hän niin kuin yleistää sen niin kuin tästä yhdestä tapauksesta. Ja sitten vastakkain on ehkä tuhansia lääketieteellisiä tutkimuksia. Mutta televisiossa tätähän nyt on pidetty tämmöisenä balanssiharhana, että nämä niin kuin tuodaan niin kuin tasavertaisina keskustelussa esiin. Mutta musta on tärkeää, että ihmiset saisi niin kuin tämmöisen niin kuin kriittisen ajattelun taitoja ihan kouluopetuksessa. Kyllä. Ja olen itse kirjoittanut tieteellisestä ajattelusta ja myöskin sen opettamisesta ja filosofia koulussa, joka on siellä kahden pakollisen kurssin aine nykyisin lukiossa, niin sen tehtävä olisi juuri antaa tämmöistä kriittisen ajattelun valmiutta. Että semmoinen, että osataan kysyä asioita, ei heti uskota kaikkea, mitä sulle esitetään, vaan että sä itse haluat miettiä ja pohtia sen pätevyyttä, mutta et myöskin, että olet avoin sitten sille, että jos on olemassa selvää tutkimusnäyttöä asioista, niin pidät sitä sitten siihen mennessä parhaana käsityksenä. Miten hyvin meidän koulutusjärjestelmä sun mielestä onnistuu siinä tällä hetkellä? Ei se nyt kovin hyvin onnistu, että nythän lukion osalta, joka kuitenkin on meidän yleissivistävän koulutuksen runko vielä, niin musta lukion pitäisi antaa semmoinen vahva yleissivistys oppilaalle, joka sitten tukee tätä niin kuin kokonaisvaltaista maailmankuvaa ja sitä kautta myöskin sitten antaa näitä kriittisen ajattelun valmiuksia. Mut nyt trendihän on se, että lukiossa erikoistutaan ja varhaisessa vaiheessa valikoidaan sitten semmoisia terppiaineita, jotka on niin kuin ehkä helppoja ylioppilaskirjoituksissa. Joku terveystieto mieluummin kuin filosofia, ja siitä voi saada parempia pisteitä ylioppilaskirjoituksiin. Niin se on aika suora funktio meidän pääsykoejärjestelmästä.
Joo, se liittyy tuohon pääsykoejärjestelmään. Et siinähän nyt sitten kehitettiin tämmöistä pisteytyssysteemiä, ja, mutta filosofia ei saanut kovin suuria pisteitä oikeastaan missään, vaikka mun mielestä filosofian voi väittää olevan niin kuin keskeinen lukioaine juuri tämän kriittisen ajattelun. Ja varsinkin enemmän ja enemmän tulevaisuudessa, kun nämä kysymykset menee aika abstrakteiksi varmaan, ja semmoinen puhdas teknologiaosaaminen ei välttämättä enää riitä. Mä oon aina pitänyt vähän hauskana sitä ajatus siitä, että me opetetaan kriittistä ajattelua ja totuuden kritisoimista, tai niin kuin faktojen niin kuin oikeasti tarkastelemista, ja sitten meillä on kuitenkin meidän järjestelmä on se, että sulla on 30 ihmistä huoneessa, sun eteen tulee joku autoritiivinen henkilö, joka kertoo sulle totuuksia, joka perustuu johonkin yhteen oppikirjaan, joka on valittu ja tai päivitetty aika pitkään aikaan. Ja mä väitän, että suurin osa ihmisistä, jotka istuu siinä niin kuin luokkahuoneessa, niin ottaa sen totuutena ja lähtee sieltä. Et sehän niin kuin koko se meidän, niin kuin, miten se on rakennettu se niin kuin tilanne, niin ei tue niin kuin kriittistä ajattelua. Jos mä olisin, tai se olisi kiva, jos opettaja tulisi huoneeseen ja sanoisi, että muistakaa sitten, että ei tarvitse uskoa sanaakaan, mitä mä sanon. Tai ainakin muistakaa, niin kuin, että voi olla vaihtoehtoisia niin kuin totuuksia, tai ei totuuksia, mutta vaihtoehtoisia niin kuin kulmia tähän asiaan, etenkin vaikka historian tunnilla tai niin tämmöisessä aiheessa, jossa ei niin absoluuttista tieteellistä näyttöä. Joo, siis tärkeintä on kyllä, että meillä on sellaisia oppikirjoja, jotka on niin kuin päivitetty sen tieteen kehityksen mukaisesti, että oppikirjojen sisältöä uusitaan jatkuvasti, kun tiede etenee. Että siinä niin kuin, että ne tarjoaa semmoisen hyvän taustan, mutta että kyllä hyvän opettajan pitää pystyä niin kuin herättämään semmoista keskustelua ja ajattelua oppilaissa. Joo. Myöskin kysely haluaa ja niin kuin tukea semmoista, että oppilaat itse kysyy, koska sitten kun sä kysyt ja mietit, että miksi asia on näin, niin sä punnitset sitä näyttöä ja evidenssiä, ja se tuo sitä kriittisyyttä. Mun omana opiskeluaikana koulussa niin tämä ei ollut kyllä mitenkään tavallista, että opettajat olisivat suosinut tämmöistä keskustelua. Miten vielä sä näet niin kuin koulutuksen kehityksen pitkällä aikavälillä tai nyt lähiaikoina, jos me katsotaan muuttuvaa maailmaa ja niin kuin, tämä sama hypoteesi, mikä meillä on muihinkin asioihin, eli työmarkkinat muuttuu ja niin kuin jonkinlainen murros on tapahtumassa, niin meillä on aika paljon puhuttu koulutuksesta tässä, ja tämä on ollut niin kuin etenkin mulle semmoinen aihe, että mä oon niin kuin vahvasti sitä mieltä, että se ei päivity tarpeeksi nopeasti, ja se on ihan sama, että mikä se syy on, se ei ole se keskustelu, vaan se on vaan ihan niin kuin mun mielestä fakta, että se ei päivity ehkä siihen tahtiin, mitä niin kuin ehkä tämä muuttuva yhteiskunta vaatisi. Ja se ehkä niin kuin se pelottavin asia on se, että jos sä menet nyt ykkösluokalle, niin sä oot ehkä 15 vuoden päästä, niin kuin mietit joko yliopistoon tai oot niin kuin menossa sitten työelämään, mikä ikinä meidän rakenne on silloin, ja meillä ei ole havaintoakaan, miltä maailma näyttää 15 vuoden päästä. Totta kai niin kuin tietyt rakenteet on varmaan ihan samoja, mutta aika paljon tapahtuu 15 vuodessa. Ja aika kuitenkin niin samalla lailla me opetetaan kuin esimerkiksi mua, kun mä menin ykkösluokalle, paljastetaan 17 vuotta sitten. Joo, siis nykyiset lukiolaiset tulee olemaan työelämässä tuonne 2070-luvulle asti. Ja mitä me tiedetään siitä, mitä on 2070-luvulla, miten ilmastonmuutos on vaikuttanut, miten tekoälyn kehitys on muuttanut maailmaa. Että niin kuin siinä mielessä se ennakointi ja tämmöinen koulutustarpeen arviointi on aina ollut jäljessä. Että siinä on tehty paljonkin virhearvioita, sitten miten maailma tulee kehittymään. Ja tämä on varmasti myöskin huolestuttava asia tämän ammatillisen koulutuksen piirissä. Et meillähän tehtiin nyt suuri ammatillisen koulutuksen uudistus, mutta en ehkä seurannut tarkkaan, mutta en nähnyt, että siellä olisi pohdittu tätä kysymystä siitä, että miten tekoäly tulee ne ammatit mullistamaan. Et mitkä niistä nyt ammattiopistoissa annettavista koulutuslinjoista on sellaisia, jotka tulee mullistumaan jatkossa. Et enemmän keskusteltiin lukiosta, ja sitten itse parissa puheenvuorossa korostin tätä lukion yleissivistävää tehtävää, että lukion pitäisi kuitenkin antaa se laaja-alainen pohja, joka sitten tekee mahdolliseksi sen, että osaa niin kuin itse etsiä tietoa ja arvioida sitä. Ja tulevaisuudessa voi joutua vaihtamaan ammattia ja
omaa erikoisalaansa moneenkin kertaan. Tämä on myöskin haaste sitten sille niin kuin koulutuksen jälkeiselle niin kuin aikuiskoulutukselle, että miten ihmiset osaa siellä uudelleen orientoitua. Et siihen on nyt vähän herätty Suomen koulutuspolitiikassa, että nostettiin tätä aikuiskoulutuksen asemaa myöskin yliopistojen rahoitusmallissa, ja että yliopistot saa siitä enemmän vastuuta, mutta ei se nyt tarkoita sitä, että kaikkien pitäisi sitten suorittaa uudet tutkinnot, vaan sitä, että pitää pystyä niin kuin aika nopeastikin oppimaan ihan uusia asioita, ja silloin tämä niin kuin kyky oppia, etsiä tietoa ja arvioida tietoa, muodostaa itse tiedollisia kokonaisuuksia, niin on se paras, mitä koulutus voi tarjota. Ei se, että oppii muistamaan Siperian joet tai Paavalin kirjeet, niin kuin mun kouluaikana osattiin ulkoa tämmöisiä. Kiitos, tämä oli niin kuin kerrankin. Kyllä, tämä oli hyvä kuuntelua. Eikö sä puhut tiedon etsimisen taidoista, niin puhutsin nimenomaan tiedon etsimisen periaatteista enemmän kuin taidoista, koska nykyään tiedon etsiminen on puhtaasti vain sitä, että mä oon tehnyt pari kertaa jaksonkin aikana vaan googlannut jotain juttuja. Onko nimenomaan se, että millä periaatteilla me etsitään tietoa ja millä periaatteilla otetaan tietoa tai sisäistetään tietoa? Ja mitä tämmöisiä periaatteita on? Joo, no tämähän nyt liittyy tähän informaatiokumoukseen, mikä meillä on internetin kautta. Että internethän on niinku tavallaan valtava kirjasto ja arkisto, jossa on valtava määrä informaatiota. Jota sitten voidaan hakea erilaisilla tavoilla, mutta se informaatio ei ole niin kuin siinä yhteydessä perusteltua. Et se vastuu jää sille vastaanottajan harteille sitten tai korvien väliin, että vastaanottajan pitää niin kuin ymmärtää se informaatio, että mitä sieltä tulee, ja niitä pitää ymmärtää sen merkitys ja osata myöskin arvioida, että kuinka uskottavaa ja luotettavaa se on. Ja tämä on sellainen ongelma, mitä oikeastaan siinä tämmöisessä informaation haussa niin kuin, ei kovin helposti ole. Että me ollaan näiden hakukoneiden armoilla aika paljon. Googlella on joku algoritmi, joka sitten kun haet jollakin hakusanalla, niin syöttää vähän erilaisia asioita eri ihmisille vähän riippuen siitä, mitä ne on aikaisemmin hakeneet, ja vastaanottajan pitäisi pystyä niin kuin sitten arvioimaan, että onko se niin kuin paikkansa pitävää. Että mulla on itselläni yksi huono kokemus, että mä olin silloin yliopiston kansleri ja tapasin yliopiston tilaisuudessa Yhdysvaltojen suurlähettilään ja googlasin verkkosivuilta, että mikä hänen nimensä on, koska ne vaihtui siinä vaiheessa aika usein ja ne ei ollut päivittänyt niitä sivujaan. Mulla oli tälle henkilölle väärä nimi, joka oli aika kiusallista, mutta ei sitä niin kuin sieltä sivulta pystynyt identifioimaan. Sä verifioit sen empiirisen kokeen kautta ja kysyit nimeä. Joo, no se tuli nyt siinä ilmi, että mulla oli väärä nimi siinä. Se oli aika kiusallista, että se on mun elämän suuria munauksia. Niin. Sattuuko se olemaan Bruce Orek? Ei ollut Bruce Orek. Ei ollut, okei. Okay. Ei. Bruce Orekin tapasin sitten useita kertoja. Mainio mies, mutta tuohon nyt liittyy se, että siis tämä internetin informaatio on tietysti aika usein oikeata tai totuudenmukaista. Ja Wikipedia, joka on semmoinen moderni tietosanakirja, on niin kuin yllättävän luottava. Joo. Yes, kiitos tästä. Lähde. Mä itse kirjoitin aikanaan tietosanakirja-artikkeleita ja niin kuin arvostan sitä, että miten jotkut Wikipedia-artikkelit on sitten kollektiivisesti tuotettu, että niissä on aika uskottavaa tietoa, mutta olen nähnyt kyllä erittäin huonojakin Wikipedia-artikkeleita. Et niissä voi olla myöskin virheitä ja
puutteita, että ei ne nyt aina ole onnistuneita, mutta että valtava määrä sieltä löytyy, kun osaa etsiä. Mutta että oikeastaan se, mikä siellä on kaikkein tyypillisintä, mitä saa sen hakukoneen kautta, on semmoinen ikään kuin metatieto siitä, että joku henkilö on joskus jossakin sanonut näin ja näin. Mm. Ja tämä on tämmöinen historian tutkijoiden tyypillinen ongelma, että kun löytyy erilaisia dokumentteja ja lähteitä, jossa kerrotaan, että tämä henkilö on sanonut näin ja näin, niin sitten pitää suorittaa lähdekritiikki siitä, että onko tämä dokumentti luotettava, että onko todella ollut näin, mutta sitten toinen kysymys on se, että onko se, mitä se henkilö siinä lähteessä tai dokumentissa sanoo, niin onko se totta vai ei. Ja se on niin kuin ihan eri kysymys. Ja en osaa arvioida, miten paljon tästä tämmöisestä metatiedosta sitten sisältää niin kuin totuuksia niin. Ja miten paljon siellä on harhaanjohtavaa. Ja että mä aikanaan 80-luvulla, kun Suomeen tuli tämä niin sanottu Information Society-buumi, ja puhuttiin siitä, että nyt siirrytään uuteen informaatioyhteiskuntaan tai tietoyhteiskuntaan, niin sillä tarkoitettiin oikeastaan sitä, että sähköinen viestintä yleistyy, entistä enemmän tapahtuu siis sähköistä kommunikaatiota ihmisten välillä, ja sitten tietokoneet yleistyy, ja tietokoneessa on valtava määrä dataa, ja sitten se data käännettiin Suomessa sanalla tieto, joka musta oli harhaanjohtava käännösvirhe, koska se data voi olla ihan mitä tahansa merkkejä, joilla ei tarvitse olla edes totuusarvoa. Ja se voi olla virheellistä tai totuudenmukaista tapauksesta riippuen. Niin tämä mun oma arvio silloin 80-luvulla oli se, että tämä informaatioyhteiskunta käännettynä tietoyhteiskunnaksi oli harhaanjohtavaa. Ja että kun tämä sähköinen informaatio välitys suuressa määrin tulee lisääntymään, niin aidon tiedon suhteellinen osuus tulee pienenemään. Et siitä huolimatta, että tiede koko ajan kasvaa sillä tavalla, että uusia artikkeleita ilmestyy, eksponentiaalisesti kasvava määrä. Että kyllä siis tämä totuudenmukainen tieteellisesti perusteltu tieto myöskin kasvaa nopeasti, mutta että tämä mun arvio silloin 80-luvun tilanteessa oli se, että kaikki muu viestintä ja informaatiokohina kasvaa vielä nopeammin. Et me niin kuin hukutaan siihen, niin kuin jotkut sanoo, infoähkyyn ja sitten sen aidon totuudenmukaisen tiedon asema tulee niin kuin jotenkin vaikeammaksi siinä uudessa tilanteessa. Niin. Ja tämä oli vähän ennen internetin keksimistä. Internet keksittiin sitten pari vuotta myöhemmin ja sehän niin kuin toi sitten tämän valtavan informaatiotulvan, että kukaan ei osannut arvatakaan, että miten suuri se on. Mä muistan, kun tuli ensimmäiset tietokoneet, joku Commodore 64 kotikoneeksi. Ja sitten kaikki ihmettelivät, että mitä näillä tehdään näillä tietokoneilla. Ja sitten suositeltiin, että perheenäiti voi tallentaa sinne koneeseen kun ruokalistan siitä, että mitä on tarjottu eri vieraille, kun on pidetty kutsuja. Että tämä on sellainen hyödyllinen muistiinpanoväline. Mutta silloin ei osattu kuvitella, että sitten avautuu tämmöinen niin kuin informaatiovaltameri, niin kuin internet, josta voi niin kuin lähteä hakemaan sitä. Et tietysti olihan senkin aikaan kirjastot ja arkistot olemassa, mutta että se tietokone oli se väline, jolla niihin pääsee, niin ei sitä 80-luvulla vielä oikeastaan arvattu. Ja sitten se, että tämä kehitys vähitellen myöskin johtaa siihen, että itse asiassa niin kuin politiikan
kentällä sitten yleistyy tämmöinen valehtelukulttuuri, että siis tietoisesti epätosien väitteiden välittäminen tulee niin kuin muodikkaaksi, niin emme sitäkään kyllä arvannut etukäteen. Mutta sitä informaatiota on niin käsittämättömän paljon. Mun mielestä, onko se siellä 7% mun mielestä internetissä on indeksoitu, se kannattaa tuplatsekkaa, mutta se on tämmöinen niin kuin vastaavanlainen tosi pieni niin kuin prosentti kaikista niin kuin informaatiosta, mitä on ylipäätänsä niin kuin jotenkin järjestetty. Sitten siellä on niin kuin tämmöinen tulva kaikkea. Mutta me eletään semmoisessa ajassa tuntuu, että tätä informaatio ähky, ja sitten meillä on sukupolvi jo itse kuulun, jolla on niin kuin todella vaikea niin kuin ehkä keskittyä ja niin kuin, se ei saa yleistää, mutta aika niin kuin nopeasti haluaa saada tietoa tai niin kuin tämmöinen instant gratification niin kuin sukupolvi ja me haetaan meidän uutiset meidän Facebook-fiidistä tai jonkun muun somen fiidistä. Sitten samaan aikaan tuntuu, että nyt olisi tärkeämpi kuin koskaan pystyä ajattelemaan kriittisesti. Ja nämä niin kuin vetää ihan eri suuntiin nämä asiat, niin mitä muuta kuin, että joo, koulussa totta kai mä samaa mieltä siellä, mitä sitä opettaa, mutta mitä niin kuin yksilö voi tehdä, mitkä sanot jo, että pitää verifioida, niin kuin missä dokumentti tulee ja sitten mitä siellä on sanottu. Mutta tavallaan musta tuntuu, että ei ihmiset tätä tee. Mä tiedän, mä itsekin mä luen jotain Facebookista ja sitten mä katson, että tuossa on joku otsikko, jossa pitää varmaan paikkaa, sitten mä menen eteenpäin. Mä avaan sitä, mä en katso, mikä se on ja mä pääsin jälkeenpäin, että vitsi, toi on niin kuin tyhmää. Mutta se on niinku niin vaikea, kun me eletään semmoisessa niinku kovatempoisessa, tai niinku me luullaan, että me eletään superkovatempoisessa yhteiskunnassa, missä kaikkeen päivän pitää tapahtua nopeasti. Niin onko se vaan se, että pitää pysähtyä ja oikeasti tehdä nämä rutiinichekit ja yrittää niinku vähän tuppatarkistaa, etenkin jos on niinku tärkeää tietoa? Joo, ja varmaan pitää valikoida ja miettiä sitä omaa ajankäyttöään. Että voin tunnustaa, että mä en ole Facebookissa. Varmaan ihan fiksu. Vaikka kai nyt enemmistö suomalaisista tällä hetkellä on Facebookissa, mutta et mulla on ihan tarpeeksi siinä, kun seuraan oman alan tieteellistä kirjallisuutta ja luen useita sanomalehtiä päivässä ja katson telkkarista tärkeät uutiset, niin semmoinen niin kuin valikointi ja keskittyminen myöskin varmaan auttaa siinä, että ettei hajota itseään liikaa. Sähköposti on nyt mun työhön niin kuin riittävä yhteydenpitoväline sitten kollegojen kanssa, ja mä saan myöskin sitä kautta aika paljon sitten tätä yliopiston yleistä viestintää, että vaikka varmaan nuoremman sukupolven näkökulmasta sähköposti on jo toivottoman vanhanaikainen väline, mutta et sekin voi olla kyllä semmoista ähkyä se, että onneksi nykyään yliopistollahan on aika hyvät nämä filterit, joilla eliminoidaan niin kuin turhia sähköpostiviestejä, että vähän helpotetaan. Tuntuu vähän siltä, että niinku sitä dataa on niin paljon, että niitä Lego-palikoita on maassa niin paljon, että totuus ei enää ole välttämätöntä, vaan että niistä palikoista saa rakennettua semmoisen omanlaisen maailman ympärilleen, joka riittää, riittää ihan hyvin. Jos sä pystyt luomaan semmoisen pikkukivan maailman itsellesi niistä Lego-palikoista ja sitten elät siinä ja elät normaali elämää ja ehkä Ei se ole yksilölle mikään ongelma loppujen lopuksi, vaan niin kuin, sehän on päinvastoin vaan vaivalloista monelle ihmiselle, niin alkaa oikeasti ottaa selvää tuossa informaatiomyrskyssä totuudesta. Joo, mutta kuitenkin pitäisi pystyä niin kuin toimimaan ammatissa ja niin pärjäämään sitten työelämässä, niin kyllä. Se vaatii kuitenkin tiedollisia valmiuksia. Kyllä. Joo, ja siis onhan se ihan kamala tilanne semmoinen, missä niin kuin totuus ei enää merkitse, totuus ei ole enää itseisarvo. Asia. Ja luotko sä, jos puhutaan, mä paljon aikaa meillä vielä on jäljellä, mutta haluaisin kysyä vielä, että jos niin kuin filosofian tärkeys tai päätään humanistisen tieteiden tärkeys, kun me ollaan nyt ollut ihan järkyttävä teknologinen kehitys, mikä on siis ainakin nuorinen, mä oon kasvanut tässä mukana ja mun mielestä pysynyt tosi hyvin mukana tässä ja niin kuin tuonut niin paljon hyvää maailmalle, mutta siinä ohella tämmöinen niin kuin ihmismielen ehkä vähän väärin sanottu, mutta niin ihmisen käsityksen kehitys, ihmisen ymmärryksen ja tämmöisen eettisen kehityksen käyrä ei ollut samanlainen. Oletko samaa mieltä tästä ja näet, että sillä olisi tarvetta, että tätä pitäisi kehittää? Joo, siis minusta humanistisilla tieteillä on kyllä erittäin suuri merkitys tälle meidän
meidän ajalle. Et mä kirjoitin pari vuotta sitten Tuomas Heikkilän kanssa pienen kirjan tai oikeastaan pamfletin humanistisen tutkimuksen arvosta. Tuomas oli silloin Suomen Rooma-instituutin johtaja ja sillä tavalla niin kuin itse tuommoinen klassikko ja keskiajan historian tutkija ja perushumanisti siinä mielessä. Ja minä taas niin kuin filosofina kiinnostunut kriittisestä ajattelusta ja arvokeskustelusta ja sen tyyppistä asioista, niin kyllä me yritettiin niin kuin monella tapaa argumentoida sitä, että miksi humanistinen tieto on tärkeää, että toisaalta meillä on niin kuin kaikki se, mikä koskee niin kuin menneisyyttä ja sen tulkintaa, niin siinähän humanistit tekee valtavasti työtä, kulttuuriperinnön tallentaminen ja säilyttäminen ja tulkinta. Humanistia tarvitaan niin kuin ymmärtämään ihmistä, ja siinä mielessä tätä nykyhetkeä, että missä me eletään, minkälaisia ihmiset on ja mihin ihmiset kykenee. Ja sitten niin kuin humanistinen perspektiivi koskee myöskin arvoja ja sitä, että minkälaisia vaihtoehtoisia maailmoja tai tulevaisuuksia me voidaan hahmottaa. Ja kaikkiin näihin niin kuin humanistinen tutkimus, siis tämä mennyt, nykyinen, tuleva, niin antaa joitakin avaimia. Ja siinä mielessä täydentää tätä luonnontieteiden näkökulmaa, joka minusta on myöskin tärkeä. Kyllä minusta luonnontiedekin kuuluu sivistykseen, vaikka joskus toisin ajatellaan, että ei humanistit voi monopolisoida sivistystä, vaan myöskin tieto siitä, mitkä on luonnonlait ja miten luonto on kehittynyt ja miten maapallon kestokyky niin kun pystyy kantamaan tämän tyyppisen elämänmuodon, niin kyllä ne on edelleen myöskin niin kun tärkeitä kysymyksiä. Sitten tarvitaan tämmöistä tieteiden välistä yhteistyötä luonnontiedehumanismi akselilla. Että mä oon itse aloittanut matematiikan opiskelijana ja sitten siirryin filosofiaan, että mulla on niin kun myöskin omien opintojen kautta tämmöistä jonkinlaista tuntumaa sinne matemaattis-luonnontieteelliselle puolelle. Ja mä oon aina ollut sitä mieltä, että tämä niin sanottu kahden kulttuurin kuilu on semmoinen, joka pitää pystyä ylittämään. Ja siinä on ennakkoluuloja molemmin puolin. Kyllä. Joo, ja musta tuntuu usein, kun kritisoidaan humanistisia tieteitä semmoisena niin kuin höttönä välillä, sanotaan näin, mä oon kuullut. Joo, pehmotieteitä. Kyllä. Ja se on tavallaan mä ymmärrän sen ajatusharhan jollain tasolla, koska yleensä se, mitä humanistisista tieteistä saa irti, ei ole semmoista niin kuin välitöntä empiiristä sun edessä olevaa tietoa, vaan se on enemmän se, mikä vaikuttaa siihen sun käyttöjärjestelmään, se mitä kautta sä näet kaiken muun, se miten sä kehität sen sun oman ymmärryksen siitä, sen sun ymmärryksellisen lähtökohdan siitä, mitä sä havaitset. Ja sitä on vaikeampi huomata tai käsittää, ja niitä muutoksia on vaikeampi tavallaan mitata. Mm. Ja sitä me ollaan paljon puhuttu just tästä, että miten yksi näistä modernin maailman, tai ainakin tämän muutoksen havaitsemisen tai kontrolloimisen vaikeuksia on ollut tämä, että miten meidän barometrit ei ole vaan vielä tarpeeksi päivittyneitä. Tai me ei vaan vielä, me tiedetään mitä me halutaan tavallaan, mutta sitten me ei tiedetä mitä me mitataan tullaksemme sinne, minne me halutaan tulla. Joo, semmoinen puheenvuoro, kun sä ottaa kiinni tästä. Joo, mutta tämä humanistien luonnontieteilijöiden yhteistyö, niin sehän kyllä toteutuu yliopiston piirissä. Et yliopisto on universitaas, se on tieteiden ykseys siinä mielessä. Ja sielläkin pitäisi suosia niin kuin tämmöistä tiedekuntarajojen ylittävää siirtymistä. Et itse opiskelin 3 tiedekunnassa silloin aikanaan, mutta nyt kun tätä tulosta mitataan tiukemmin, niin se on tehty itse asiassa vaikeammaksi tämmöinen rajojen yli tapahtuva opiskelu, joka on vähän huono asia. Että filosofia on aina ollut hyvin suosittu sivuaine
kaikkien tiedekuntien opiskelijoille, mutta nyt on vaikeampi valita, kun meillä on tiukemmat koulutusohjelmaputket. Putket niistä ei enää näitä valintoja voi tehdä niin helposti. Oma itse asiassa viimeinen ikäluokka tai yliopiston sisään tullut ikäluokka, joka vielä sai vapaasti tehdä näitä päätöksiä. Joo. Ne, jotka tuli mun jälkeen, ei enää saa. Sen kyllä huomaa. Ne on kyllä puhunut niiden kanssa siitä. Joo, filosofia oli niin sanottu vapaa-aine, että kuka tahansa saa ottaa sen sivuaineeksi. Ja sitten niitä vähitellen loikkasi myöskin pääaineopiskelijoiksi, että semmoista vetovoimaa filosofialla. Kyllä. Kyllä oli. Mutta kun me julkistettiin tämä kirja Tuomas Eikkilän kanssa, niin meillä oli ikään kuin lämpäri puhujina niin Nalle Wahlroos ja Sixten Korkman, jotka molemmat käytti erittäin hyvät puheenvuorot humanistisen tutkimuksen tärkeydestä. Okei, löytyykö tämä jossain? Onko tämä nauhoitettu? Ei, sitä ei ole kyllä nauhoitettu, mutta Wahlroos puhui tästä amerikkalaisesta liberal arts-traditiosta, että siellä niin kuin on nämä liberal arts collegeit, jotka antaa tämmöistä humanistista yleissivistystä, ja hän piti sitä kyllä tärkeänä. Ja kyllä meillä on esimerkkejä myöskin niin kuin talouselämän piiristä, että ihmisillä voi olla niin kuin perushumanistin koulutus, mutta heistä tulee hyviä yritysjohtajia. Jorma Kaimio esimerkkinä. No, tässä me ollaan puhuttu paljon tässä podcastissa, ottanut toistuvasti esimerkiksi sen Iso-Britannian niin kuin juristit, jotka on lukenut historiaa tai musiikkia tai muuta vastaavaa. Ja siis tämähän olisi ehkä niin kuin tulevaisuudessa kyllä se reitti, koska niin kuin sä puhuit ammattikorkeakouluista ja tästä erikoistumisesta, niin se on niin kuin varmin tapa luoda rakennetyöttömyyttä, jos maailma muuttuu. Niin. Kyllä. Niin rajusti kuin se ehkä muuttuu, vaikka ei se muuttuisikaan niin rajusti. Se riittää, että se yksi työ katoaa. Ja sitten sulla on se työryhmä tai niin kuin ammattiryhmä, joka on taas tämän niin kuin kouluttautumisen edessä. Tuliko sulla muuten Vilja semmoinen lämmin hytin äsken tuosta? Jep, molemmat on FutuCast vieraat. Tuli pieni. Tuli pieni. Me ollaan saatu oikeita ihmisiä. Joo, mutta tämä humanistien niin kuin hyödyllisyys, kun usein ajatellaan, että sitä ei niin kuin oikein rahassa voi mitata, niin mun paraatiesimerkki on se, että 1800-luvun humanistiprofessorit Helsingin yliopistossa niin kuin rakensi Suomen. Siis tämä meidän identiteetti pohjautuu niin kuin Snellman, Topelius ja kumppanit Castrén, jotka niin kuin rakensi Suomesta kansakunnan, jolla on oma historia, kirjallisuus, kansanrunous. Ne oli kaikki humanisteja, ja että Suomi on tämmöinen sosiaalinen konstruktio, joka niin kuin rakennettiin niin kuin humanistisen tiedon. Joo, siis tämä ei varmaan tiedä Suomen historiasta, että se on niin kuin oikeasti tämmöinen niin erilaisten taiteilijoiden, nimenomaan humanistien kirjailijoiden niin kuin luoma käsite tämmöisestä niin kuin maasta ja sen kulttuurista. Siis ei tietenkään luoma, siis ihan niin kuin tyhjästä. Mutta, ei sitä tyhjästä luotu, että olihan siinä ainekset niin, olemassa, että mutta Lönnroth pani Kalevalan kasaan niin kuin keräämällä vanhoja runoja, mutta se oli aktiivinen operaatio, mikä oli se suomalaisuusliikkeen tapa rakentaa kansakuntaa, ja siihen on sitten yhdistynyt se, että luonnontieteet ja lääketiede ja muut on rakentanut niin kuin muita sektoreita. Kyllä. Ja taloustieteet. Että Suomen menestystarina kuitenkin perustuu hyvin paljon eri tieteenalojen työhön. Joo, ja niin on yliopistolla, sivistykseen. Joo, ja yliopistolla on ollut niin kuin ehkä suurempi merkitys tässä kansakunnan rakentamisessa Suomessa kuin melkein missään muualla. Nyt mä en muista, kuka se oli näistä kolmesta, jonka sä mainitsit, joka sanoi, että Suomen menestys nimenomaan liittyy sivistykseen eikä mihinkään luonnonvaraan tai johonkin vastaan. Joo, se oli Topelius maailmankirjassa. Joo. Kyllä. Mä haluan kysyä yhden jutun ennen viimeistä kysymystä. Joo. Mä oon odottanut koko jakson, mä kysyn tämän. Mä en tiedä, miksi se tuli vaan mieleen, mutta kun me ollaan puhuttu tästä totuuden jälkeisestä ajasta, siis meillä on tämä fake news, valeuutiset käsite. Ja tämä on yksi monista asioista, joka mua häiritsee, mutta voidaanko me sitä kutsua niin kuin fake news, niin kuin news-asiaksi? Jos sulla on niin kuin uutinen ja se on valhe, niin onko se uutinen? Ja sehän on valhe. Annetaanko me liikaa tavallaan niin kuin siinäkin anteeksi sillä termillä, että hei, on tämä uutinen, mutta se on vaan niin kuin fake-uutinen? Mistä tämä on tullut tämmöinen termi? Mutta mun mielestä se ei niin kuin pidä paikkaansa mitenkään. Joo, no itse asiassa tämä fake news on semmoinen Donald Trumpin mielitermi, jolla hän leimaa CNN ja New York Times-lehteä.
että hänen mielestään nämä valtamediat syyllistyy niin kuin hänen asioittensa vääristelemiseen. Että hän on käyttänyt sitä niin kuin itse tämmöiseen tarkoitukseen, mutta että kyllä sitten muutkin käyttää sitä, että jos meillä on MV-lehti tai joku muu, joka julkaisee perättömiä uutisia, niin se on tämmöinen fake media, niin kuin valemedia, joka niin kuin elää sillä, että se produsoi virheellistä uutisaineistoa, mutta se elää myös sillä, että sillä on kysyntää, että ihmiset on valmiit ikään kuin maksamaan semmoisesta informaatiosta, ja siinä musta kriittisen ajattelun mahdollisimman laaja opetus ihmisille niin kuin voisi luoda jotain toivoa siihen, että myöskin vastaanottajat olisi niin kuin kriittisiä tämmöisen virheellisen uutisaineiston tarjoamisessa. Meillä on näitä faktantarkistusjärjestelmiä nyt kehitetty, no. mutta ihan niin kuin medioiden omat käytännöt, niin niiden pitäisi olla semmoisia, että ne kunnioittaa näitä periaatteita, jotka Suomessa on aika hyvin muotoiltu journalismin eettisissä ohjeissa. Että journalismi tulee pyrkiä totuudenmukaiseen tiedon välitykseen, ja jos virheitä havaitaan, niin ne korjataan nopeasti. Tämän pitäisi olla ohjenuora mediassa, ja ihan samaan tapaan kuin tieteellisessä tutkimuksessa, niin ollaan sitouduttu siihen, että rehellisyys on perushyve tutkijalla. Ja jos sitten tieteessä ollaan avoimia ja arvioidaan aikaisempia tuloksia, niin se on sallittua, ja jos sieltä löytyy virheitä, niin ne korjataan. Ja siinä mielessä tiede voi sitten edistyä. Tiede on kuitenkin niin kuin hitaampi, ja tieteessä on enemmän aikaa niin kuin harkita niitä väitteitä. Et median yksi ongelma on se, että se on niin nopeata. Pitää tehdä niin kuin reaaliajassa uutiset, pitää syöttää niin kuin julkisuuteen mahdollisimman nopeasti, mutta et samalla sitten pitäisi olla niin kuin se niin kuin totuudenmukaisuuden henki siellä takana koko ajan, että pyritään siihen totuudenmukaiseen viestintään. Mä kuulin Jessica Aro, tämmöinen toimittaja, mä kuulin hänen puheenvuoron viime viikolla siitä, kun hän oli tutkinut Venäjän trollitehtaita, tämmöisiä siis tehtaita tai niin kuin isoja rakennuksia, missä oikeasti ainoa funktio on, että ihmiset istuu ja kirjoittaa näitä valeuutisia tai valheita ja levittää niitä. Ja niin kuin, mitä nähtiin esimerkiksi jenkkivaaleissa vai nähtiinkö, no sitä tutkitaan vielä, mutta tavallaan, tai ollaan nähty nyt, että, mutta tämmöistä trollailua niin kuin tapahtuu aika lailla rintamalla aika järjestelmällisesti, ja hän oli sitä tutkinut ja joutunut sitten näiden trollien kohteeksi, ja MV-lehdessä, muun muassa vaan MV-lehdessä, niin 260 valheellista artikkeli oli julkaistu hänestä niin kuin tosi lyhyen ajan sisään, 260. Mm-hmm. Mutta tämä on niin kyllä aika iso ongelma. Joo, toi on ongelma, ja semmoisia arvioita on myös nähnyt, että nämä valeuutiset sitten Facebookissa leviää niin kuin helpommin kuin tavalliset uutiset. Että jos ne on jotenkin, siis valeuutisia voi rakentaa semmoista dramatiikkaa, joka tekee niistä kiinnostavia, ja sitten sen takia niitä ihmiset sitten panee myöskin eteenpäin. Just niin. Meillä on viimeinen kysymys, joka on kysytty kaikilta vierailta. Se on sellainen, että mikä olisi sun yksi iso unelma maailmalle tai Suomelle? Semmoinen asia, kun se toteutuu, niin maailmasta tulee parempi paikka. Jaa, se on kyllä vaikea niin kuin yhteen unelmaan sitä tiivistää, mutta kyllä mä uskon tähän Suomeen niin kuin sivistysvaltiona, että me ollaan rakennettu Suomi sivistyksen pohjalle, ja meillä on vahvoja elementtejä edelleen sen ylläpitämiseen, ja kyllä mun unelma on se, että tässä maailmojen myrskyssä ja näissä uhkatilanteissa, niin että tämä sivistyksen kunnioitus on se tapa, jolla edelleen voidaan Suomea rakentaa ja ylläpitää. Ja se on myöskin Suomelle semmoinen
niin kun, jos ajattelee maailman parantamista, niin kansainvälinen tehtävä olla eturivissä sivistysvaltiona. Tehkää läksyt, lapset. Kuunnelkaa FutuCastia, kyllä. Niin sivistytte. Suuri kiitos tästä puhehetkestä. Kiitos, iso kunnia. Kiitti kaikille kuuntelijoille, yhteistyökumppaneille ja FutuCastin koko tiimille. Isak Raution ja William von der Baalinen lisäksi, Isak Raution minä, tiimiin kuuluu tuotantovastaava Samuel Happonen ja media vastaava Tuomas Lundström. Ja kiitos Niko Noanalle tästä upeasta tunnaribiisistä, joka on mukana Lululandissä. Seuratkaa mitä somessa nimimerkillä FutuCast, millä tahansa podcast-alustalla ja niin ja saa arvostella. Mielellään. Thanks. Moi moi.